No niin, tässä meillä on SC Hämeenlinnan tulevan kauden kapteenistoa Antti Viiman ja Jesse Kumpulainen. Antti, mitkä on tunnelmat näin kauden alla? Kuinka on sujunut valmistautuminen? No, mukavissa merkeissä, että hyvä meininki on ollut treeneissä läpi kauden. On ensi alkuun pelailtu ikämiesten kanssa ja nyt on saatu tätä omaa rinkiä reippaaseen 20 ukkoon ja intoa täynnä ollaan kauteen lähdössä. Joo. Mitenkäs sitten tää tuleva vastustaja Parvin kakkosjoukkue, se taitaa olla kova ennakkosuosikki nyt. Ihan ehdottomasti lohkon kovin nousija suosikki on heti alkuun vastaan, mutta kampoihin lähdetään pistämään. Kapteenin nauhaa pääsette nyt sitten varmasti molemmat tämän kauden aikana pitämään, niin miltä se nyt sitten tuntuu, että on kannattanut pioneeriryhmän kanssa koko seuraa niin pitkän aikaa tässä ja nyt sitten itse on siellä kentällä ja vielä kapteenin nauha kädessä, niin miltä se oikein tuntuu? Niin, kyllähän täällä nyt tällainen omalla tavallaan lapsuuden unelmat käy toteen, että ei ehkä ihan sillä tavalla mitä pikkunassikkana ehkä odotti, että kävisi, mutta niin upea homma lähteä FC:tä kipparoimaan. Joo. Joo, aivan mahtava fiilis tietysti saada tämmönen vastuutehtävä. Toisaalta tietysti takaraivossa on myös se, että tunnelmat on ollut, että on antanut välillä kovaakin kritiikkiä katsomon puolella ja nyt on sitten itse siinä roolissa, että täytyy lunastaa ne myös kaikki FC Hämeenlinnan ihmisten odotukset. Ja varmaan on sitten kuitenkin tavoitteena ehdottomasti palata sinne kentän reunalle. Vähän huutelevaa vastustajalle ikäviä, omalle joukkueelle mukavia ja noin poispäin. Että tää on tällainen väliaikainen tila vaan, mistä lähdetään liikkeelle. Uudesti syntymään ikään kuin. Että. No totta kai lähdettiin vaikeista lähtökohdista tälle kaudelle kasaan joukkuetta ja ei siinä oikein auttanut muu kuin ottaa sitä pelaajankin roolia tässä vaiheessa, mutta totta kai tarkoitus on toimintaa viedä eteenpäin. Kyllä. Mitäs te haluaisitte sanoa nyt kaikille FC Hämeenlinnan kannattajille, jotka on huolissaan tästä seurasta, joka kuitenkin elää ja sykkii vielä miesten kutosdivarissa? Meillä on äärimmäisen hyvä jengi kasassa ja futis on edelleen parasta paikan päällä. Hauskoja hetkiä on varmasti ainakin luvassa, kun tulee meidän kutosen pelejä katselemaan. Sen voi luvata. Sitten saisiko vielä sellainen hyvä hurra. No niin. Joo, kiitos. Kiitos.